Tervetuloa kotia kohti imetysvideon pariin. Tällä videolla käsittelemme seuraavia keskeisiä imetyksen osa-alueita. Milloin ottaa vauva rinnalle? Millainen on hyvä imetysasento? Millainen on hyvä imuote? Ja miten arvioida, saako vauva riittävästi maitoa? Lisäksi perehdymme käsinlypsyyn ja maidon nousuun. Lisätietoa imetyksestä, vauvan hoidosta ja synnytyksen jälkeisestä ajasta saat HUSin nettisivuilta löytyvästä Vauvamatkala-oppaasta, Terveyskylän naistalo-sivustolta sekä Vauvamatkala digipolulta. Vauvantahtinen imetys tarkoittaa, että rintaa tarjotaan vauvan viestien mukaan. Vauva otetaan rinnalle jo varhaisista viesteistä. Vauva viestii haluavansa rinnalle muun muassa hamuilemalla, kääntelemällä päätä, availemalla suuta ja imeskelemällä sormiaan. Jos vauva jo itkee, voi olla tarpeen tyynnytellä itkua ennen rinnan tarjoamista. Kun rintaa tarjotaan jo varhaisista viesteistä, vauvan on helpompi ryhtyä imemään ja hän jaksaa harjoitella imuotteen ottamista ja tehokasta imemistä. Vauvat ovat yksilöitä. Toiset hamuilevat pitkään tyytyväisinä ja toisten nopeatempoisimpien vauvojen vireystila kiihtyy nopeasti itkuksi. Opit tunnistamaan oman vauvasi viestit ja vastaamaan niihin sopivasti. Vauvantahtiseen imetykseen kuuluu, että vauvan annetaan imeä rinnalla niin pitkään kuin hän haluaa. Jo imetyksen alkuvaiheessa vauva säätelee imemisellään maitomäärää. Vauvan nostattaessa maitomäärää voi imetys olla hyvin tiheää ja aikaa vievää. Joskus, erityisesti vauvan ensipäivinä, vauvaa täytyy muistutella syömään. On tyypillistä, että vauva imee rinnalla heti syntymän jälkeen, jonka jälkeen on uneliaampi jakso. Jollei vauvalla ole verensokeriseurantaa tai muuta lääketieteellistä syytä, riittää 6 imetyskertaa ensimmäisen vuorokauden aikana. Toisesta päivästä lähtien on tärkeää, että vauva imee rinnalla tai syö muuten ainakin 8 kertaa vuorokaudessa. Usein syömiskertojen välit vaihtelevat vuorokauden kuluessa. Välillä vauva voi syödä tunnin välein ja välillä nukkua vaikka 4-5 tuntia. Kokonaisuus ratkaisee, seuraa mieluummin koko vuorokauden syömiskertoja kuin yksittäisten syömisten väliä. Tarvittaessa unista vauvaa voi houkutella rinnalle ihokontaktin avulla tai vaihtamalla vaippaa. Hyviä imetysasentoja on monia. Voit imettää esimerkiksi takanojaisessa asennossa, kyljellään tai erilaisissa istuvissa asennoissa. Aluksi ainakin yksi toimiva asento riittää hyvin. Itselle sopivimmat asennot löytyvät rohkeasti kokeilemalla. Voit tutustua erilaisiin imetysasentoihin esimerkiksi Terveyskylän naistalo-sivustolla. Katsotaan seuraavaksi hyvän imetysasennon tunnusmerkkejä. Hyvä imetysasento on ensisijaisesti rento ja hyvin tuettu sekä imettäjälle että vauvalle. Hyvässä imetysasennossa vauva on hyvin tuettu imettäjän vartaloa vasten, vauva on kääntyneenä napa imettäjän napaa vasten ja vauvan korvat, hartiat ja lonkat ovat suorassa linjassa. Kädet ovat rinnan molemmin puolin. Nenä on aluksi nännin korkeudella vauvan hamuillessa ja vauvan imiessä rintaa pää on hieman taaksepäin kallistuneena. Hyvässä imetysasennossa imettäjän selällä on hyvä tuki ja hartiat ovat mahdollisimman rennot. Istuvissa imetysasennoissa jalat ovat tukevasti maassa. Hyvä imuote mahdollistaa kivuttoman ja tehokkaan imemisen. Hyvässä imuotteessa vauvan suu on laajasti auki ja nänni on syvällä vauvan suussa. Vauvan leuka koskettaa äidin rintaa ja nännipihaa näkyy enemmän vauvan nenän kuin leuan puolelta. Imetyksen päätteeksi nänni ei ole muokkautunut tai vaihtanut väriä. Mahdollinen imetyskipu ajoittuu aivan imetyksen alkuhetkiin, ei kestä koko imetyskertaa eikä voimistu imetyksen edetessä. On tärkeää oppia tunnistamaan tehokas imeminen, jossa lapsi saa siirrettyä tehokkaasti maitoa rinnasta. Tehokkaasti imevä vauva imee rintaa rauhallisesti ja voimakkaasti
hyvällä imuotteella, joka pysyy lipsumatta. Vauvan posket eivät mene imiessä kuopalle, eikä imiessä kuulu ilman karkaamisesta kieliviä ääniä, kuten maiskuttelua tai kliksauksia. Maidon nielemistä voi olla haastavaa huomata ensimmäisten päivien aikana. Maidon noustua vauva pitää imaisun jälkeen pienen tauon ja nielee. On hyvä muistaa, että rinnallaolo tuo syömisen lisäksi turvaa ja läheisyyttä vauvalle. On kuitenkin tärkeää oppia tunnistamaan tehokas imeminen muusta imemisestä, jotta voit seurata ravitsemuksen turvamerkkien toteutumista, joihin perehdymme seuraavaksi. Mistä tiedät, että vauva saa tarpeeksi maitoa? Ensi viikkoina on tärkeää seurata syömiskertojen lukumäärää sekä erityisten määriä ja kutsumme tätä seurantaa imetyksen kautta ravitsemuksen turvamerkkien seuraamiseksi. Maidon saanti on riittävää, jos vauva syö vauvantahtisesti vähintään 8–12 kertaa vuorokaudessa, imeminen on tehokasta ja nielemistä on havaittavissa, vauva virtsaa vähintään 5 kertaa vuorokaudessa 4. vuorokaudesta alkaen, vauva ulostaa päivittäin ensimmäisinä viikkoina, paino ei laske yli 10% ensipäivinä ja nousee myöhemmin vähintään 140 grammaa viikossa. Kun turvamerkit täyttyvät, tiedät, että vauva saa tarpeeksi maitoa. Vauvan painoa seurataan synnytyssairaalassa sekä neuvolassa. Imetyksen alkuvaiheessa voi tuntua venytyskipua, joka yleensä helpottaa kudosten tottuessa ja tekniikan parantuessa. Kipu ei saa olla jatkuvaa tai voimistua imetyksen edetessä. Jos kipu jatkuu, tarkista imuote. Usein kipu hellittää, kun vauva saa hyvän otteen. Varmista, että vauvan pää on hieman taaksepäin kallistunut ja nenä on vapaana. Vauva on aivan kiinni imettäjän vartalossa. Vauvan vartalo on suorassa, ei kiertyneenä. Tarvittaessa voit siirtää vauvaa hänen jalkojensa suuntaan ja lähemmäs rintaa. Kysy rohkeasti apua imetykseen sairaalassa ollessasi ja kotiuttumisen jälkeen. Käsinlypsy. Lypsypisarat houkuttelevat vauvaa, hoitavat rinnanpään ihoa ja auttavat maitomäärän lisäämisessä. Huomioi, että lisäys maitomäärässä näkyy muutaman päivän viiveellä. Jos vauva saa lisämaitoja, kannattaa lypsää samaan tahtiin, kun lisämaitoja annetaan. Jos käytössäsi on rintakumi, kannattaa lypsää esimerkiksi 6 kertaa vuorokaudessa. Jos lapsi on toisella sairaalan osastolla, kannattaa lypsää vähintään 8 kertaa vuorokaudessa. Yhteen lypsykertaan tulisi käyttää noin 10–15 minuuttia rintaa vaihdellen. Maitomäärän noustua sähkökäyttöinen pumppu tehostaa lypsyä. Katso ohjeet Naistalon videolta Äidinmaidon lypsäminen käsin ja äidinmaidon lypsäminen rintapumpulla. Maitomäärä nousee päivien kuluessa. Pieni maitomäärä on alussa normaalia. Yleensä maitomäärä nousee voimakkaasti 3–5 vuorokautta synnytyksestä. Vauvan on alussa helpompi harjoitella imemistä ja nielemistä, kun maitomäärä on pieni. Taulukosta näette yksittäisten rinnalta syötyjen maitomäärien arvioituja määriä ensimmäisinä päivinä. Kuvista näette, miten maitomäärä kasvaa ensipäivien aikana lypsäessä. Rintojen hoito. Maidon nousuun voi liittyä lämmön nousua ja rintojen turvotusta, mutta maidon nousu voi olla myös melko huomaamaton, varsinkin uudelleen synnyttäjällä. Jatka vauvan tahtista imettämistä. Tarvittaessa voit hieman lypsää ennen imetystä rinnan pehmittämiseksi. Oma maitopisara suojaa rinnanpäätä. Rikki mennyttä rinnanpäätä hoidetaan korjaamalla imuote, hyvällä hygienialla ja tarvittaessa haavanhoitotuotteilla ja kipulääkkeillä. Synnytyksen jälkeen saat synnytyssairaalassa henkilökohtaista imetysohjausta omien tarpeidesi mukaan. Imetysohjaus jatkuu kotiutumisen jälkeen neuvolassa. Tarvittaessa sinulle voidaan varata imetysohjaus vastaanotto.
Muista tutustua imetykseen liittyviin digimateriaaleihin Vauvamatkalla digipolulla. Imetystukea saat myös vertaistuesta, esimerkiksi Imetyksen tuki ry:stä. Tutustu myös Metropolian Hymykylä imetysvastaanottotoimintaan. Hyvää imetysmatkaa!